Tervetuloa tänne Pyrykääkän värikkäälle työhuoneelle. Minä olen rouva Pyrykääkkä ja tänään ommellaan yhdessä maunomäyris. Näitä maunomäyriksiä on Pyrykääkän verkkokaupassa tämmöisinä ompelupaketteina useammassakin värissä. Ja näiden mukana tulee tämmöiset yksityiskohtaiset ompeluohjeet. Mutta minulta on pyydetty myös tällaista videomuotoista opastusta tähän ompeluun, niin tässä se nyt tulee. Aloitetaan leikkaamalla kaikki maunon kappaleet irti. Saumanvarat on näissä kappaleissa jo mukana, eli niitä ei tarvitse lisätä. Niissä on semmoinen 7 milliä saumanvaraa jo olemassa. Eli noita mustia ääriviivoja pitkin. Mä itse leikkaan tuosta valkoisen ja mustan rajalta, mutta se ei haittaa, jos muutama millin vinksahtaa sivuun. Sitten aloitetaan maunon ompelu. Ensimmäiseksi ommellaan korvat ja häntä. Eli otetaan hännän puoliskot, laitetaan ne oikeat puolet vastakkain, asetellaan kohakkain. Tämä voi kiinnittää yhdellä tai kahdella nuppineulalla halutessaan, niin pysyy sitten paikoillaan ommellessa. Ja tämä lyhyt reuna jätetään ompelematta ja ommellaan nämä muut sivut. Aloitetaan ompeleminen niin, että asetetaan kankaan ja painijalan reunat tasan ja sitten ommellaan koko häntä ja koko korva ympäriinsä noudattaen sitä painijalan leveyttä. Eli niin, että se painijalka seurailee sitä kankaan reunaa. Ja aloitetaan ja lopetetaan edestakais ompeleella, eli muutama pisto eteen ja taakse ja taas eteen. Eli nyt meillä on ommeltuna 2 korvaa ja häntä. Ja nyt tässä kohtaa voi tarkistaa, että miten ne ompeleet menee. Korvan olisi tarkoitus olla tietysti mahdollisimman semmoinen pyöreä. Ja täällä on esimerkiksi nyt mulla tullut tommonen kulma tuohon ompeleeseen. Jos tollasia tulee, niin ne voi tässä vaiheessa vielä korjata. Ompelee vaan uudestaan sen saman kohdan, laittaa sinne edestakais ompeleet ja sitten pyöristää sen kulman sieltä. Tämmöiset korjaukset ei tule näkymään mihinkään. Ne jää sinne korvan sisälle. Ompelun jälkeen leikataan saumanvaroja hieman kapeammiksi, niin korva sitten kääntyy paremmin. Sitten käännetään korvat ja häntä. Kääntämisen apuna voi käyttää jotain tylppäkärkistä, tuommoista pitkulaista esinettä, niin kuin vaikka neulepuikkoa tai taidemaalarin sivellintä, kuten minä tässä videossa. Ja että ton hännän pään saisi kääntymään ihan loppuun asti, niin sitä voi vähän varovasti nyppiä vielä neulalla ihan ne viimeiset millit esille. Sitten silitetään nämä korvat ja häntä. Nyt on sitten silitettynä nämä 2 korvaa ja häntä. Ja häntään laitetaan vielä vanua. Otetaan pikkusia tämmöisiä palleroita kerrallaan ja
tämmöisen jonkun kätevän pitkän esineen avulla työnnetään se tänne ihan päähän asti. Seuraavaksi mä ompelen nämä korvat kiinni toisiinsa. Tää on semmonen apuompeluvaihe, joka helpottaa sitten niiden kiinnittämistä tuohon koiraan. Ommellaan tää aputikkaus ihan läheltä reunaa, ei painejalan leveydeltä, vaan kapeammalta. Eli sitten kiinnitetään nämä yhdistetyt korvat ja häntä tänne maunuun. Täällä on tällaiset mustat pisteet, joiden väliin asetetaan nämä korvat. Ja laitetaan nuppineulalla kiinni. Ja samoin häntä. Ja aputikataan taas läheltä reunaa. Nämä aputikkaukset jää sitten sinne saumanvaran sisään piiloon. Ja samalla tavalla häntä. Nyt on korvat ja häntä kiinni, niin nostetaan toinen maudon puolisko toisen päälle. Eli sitten seuraavaksi yhdistetään nämä maunon puoliskot toisiinsa. Ja tässä on semmoinen huomioitava juttu, että kannattaa vähän kurkkia täältä reunojen tänne sisäpuolelle, että tulee nämä kuviot mahdollisimman hyvin kohakkain. Nyt on ympäriinsä yhdistetty nämä kappaleet toisiinsa ja sitten vaan ruvetaan ompelemaan. Aloitetaan ompelu edestakais ompeleella taas ja painijalan leveydeltä ommellaan ympäriinsä. Aloitus tuolta vatsan alta läheltä toista jalkaa. Ja sitten lähdetään menemään maunon reunoja pitkin. Nyt kun lähestytään tätä kohtaa, missä tuntuu tämä korva täällä sisällä, niin nyt kannattaa ujuttaa käsi täältä niskan puolelta sisään ja vähän vetää sitä korvaa tuolta, ettei se jää tonne painijalan alle. Että tuntuu, että se ei ole tässä, niin sitten jatketaan matkaa. Nyt ollaan tultu tänne päälaelle. Ne korvan aputikkaukset menee tuolla alapuolella, mutta ne on sen verran lähellä reunaa, että ne jää tänne saumanvaran puolelle piiloon. Eli ommellaan vaan tästä korvien yli. Sitten tulee semmoinen kohta, että täällä taas ne korvat kulkee aika lähellä tätä reunaa. Niin nyt taas ihan vaan raasti työnnetään ne vähän tonne pitemmälle, ettei ne jää painijalan alle. Ja sitten mulla on semmonen jippo tässä myöskin, että jos ompelukoneesta löytyy tämmönen toiminto, että ton neulan asentoa voi siirtää, niin siirretään se tonne vasempaan reunaan. Sitten on helpompi ommella tää seuraava kohta. Mutta pidetään se etäisyys kuitenkin tästä leikatusta reunasta suunnilleen saman. Mulla on tässä omassa painijalassa tollanen merkki, mistä mä tiedän sen. Sitten kun ollaan tuon korvan ohi päästy, niin voidaan siirtää taas toi neulan asento ihan normaalisti tuohon keskelle. Ja jatkaa matkaa. Tässä hännän kohdalla, kun tää on vähän tämmönen pullee, niin voi vähän litistää sormilla samalla tätä ommeltavaa kohtaa, niin menee paremmin sitten siitä yli. No niin, nyt ollaan ommeltu melkein koko mauno ympäriinsä. Täällä näkyy tää kohta, mistä aloitettiin. Tässä on maunon etujalka. Ja ollaan tultu täältä takajalan yli tänne lähelle vatsaa.
Niin nyt täytyy muistaa tähän jättää tämmönen 5 senttiä kääntöaukko, mistä käännetään ja täytetään sitten se mauno. Ja ommellaan vielä vähän matkaa justiin tuohon kohtaan, mistä vatsa alkaa ja jalka loppuu. Ja sitten tehdään taas nämä edestakaisompeleet. Noin. Nyt on mauno ommeltu ympäriinsä ja tänne vatsaan on jätetty tää täyttöaukon kohta ompelematta. Seuraavaksi kavennetaan taas vähän saumanvaroja. Ei välttämättä ihan ympäriinsä tarvitse leikata niin kuin minä, mutta ainakin kapeammista paikoista, kuten kuonosta ja tassuista, kannattaa kaventaa, niin ne kääntyy sitten nätimmin. Sitten noihin mutkapaikkoihin kannattaa leikata tämmöisiä pikkusia hakkeja. Sekin auttaa sitten siinä kääntymisessä tonne kaulaan ja tassujen juureen, mutta varovasti, ettei mene sauma poikki. Sitten käännetään mauno. Sitten kun mauno on käännetty, niin se vielä silitetään. Katsotaan, että kaikki nämä saumat on kääntynyt ihan loppuun asti. Siinä on meillä nyt kohta valmis mauno. Vähän litteä vaan vielä. Eli nyt laitetaan sitten täytettä. Mulla on tämmöstä ihan kaupan askartelupolyestervanua, mutta maunon voi täyttää kierrätysmateriaalilla yhtä lailla, vaikka vanhan tyynyn sisuksilla. Ja onpa näistä jotkut tehnyt painoeläimiäkin laittamalla sinne vaikka riisiä tai sitten sellaista painoraetta sisälle. Otetaan tämmöisiä pieniä eriä kerrallaan tätä vanua. Aloitetaan näistä pienistä ulokkeista, käpäristä ja kuonosta. Laitetaan vähän kerrallaan ja työnnetään ihan tonne loppuun asti ja sitten aina kokeillaan välillä, että onko se täyttynyt tasaisesti ja sopivasti. Se on vähän makuasia, että miten täyteen haluaa maunon laittaa. Mä itse tykkään täyttää sen aika semmoiseksi napakaksi. Sitten kannattaa välillä vähän tunnustella, että sitä vanua alkaa olla sillä lailla tasaisesti joka puolella, ettei ole muhkuroita missään. Mutta kaulassa on sillä napakasti, ettei se jää semmoiseksi löysäksi se kaula. Se pysyy ryhdikkäästi pystyssä. No niin, nyt mauno tuntuisi semmoiselta sopivan napakalta. Sitten enää täytyisi ommella toi täyttöaukko kiinni. Laitetaan ensin nuppineulalla kiinni. Ja sitten ommellaan pienillä pistoilla tää täyttöaukko kiinni. Lanka olisi hyvä olla tietysti mahdollisimman saman väristä kuin toi kangas, niin ne ei sieltä sitten paljon erotu ne ompeleet. Ja sitten kun tämä täyttöaukko on kokonaan ommeltu umpeen, niin päätellään tämä ommel tekemällä tuohon päällekkäin muutama ihan pikkunen pisto. Samaan kohtaan ja tiukalle vedetään. Noin. Sitten se ei lähde siitä mihinkään purkamaan. Sitten vaan katkaistaan lanka. Mauno on valmis.